Ja näin pääsemme petojen kolmannelle kierrokselle 67,5 kilosarjassa. Vuorossa Markus Myllyniemi. Ja kolmas yritys 180 kiloa siis. Ja näin varma suoritus Markus Myllyniemeltä. Ja näin jatketaan sarjaa 67,5 kiloa. Pekka Kuittinen. 202,5 kiloa. Tangossa rautaa ja hyväksytty suoritus. Ja nyt vuorossa sarjan 56 kiloa. Dimitri Jakolev. Kolmas suoritus 215 kiloa ja onnistunut suoritus Dimitri Jakolevilta. Ja näin sarja 67,5 kiloa on päättymässä Tero Mäkisen viimeiseen vetoon. Rautaa tangossa 225 kiloa. Tiukka keskittyminen, mutta tällä kertaa 225 kiloa on liikaa Tero Mäkiselle. Ja nyt yritetään suomennetysrautoja Dimitri Jakolev 56 kiloten sarjassa. 220,5 kiloa, mutta ei nouse tällä kertaa.